Valjakka, Hierontastudio Kati Valjakasta, hei! Mun päivä yrittäjänä voi alkaa vaikka näin, että mä istun parvekkeella auringossa, juon kahvia ja kattelen puhelimelta tämän päivän varauksia ja teen mainoksia. Tärkeä osa mun päivää on villasukat. Ilman niitä ei työnteosta tule yhtään mitään. Ja nyt mä oon valmis tähän päivään. Yes! Kiitos ja hyvää päivänjatkoa ja tervetuloa hierontaan uudestaan.